kioski ympäri vähän aikaa. Joo, tää saattais käy. Tuo sit takas, jos mä myyn tän, minne tää menee. Joo, se on sun päälle. Tälle. Lähet sinne, katot sen. Joko se osa käy tai se ei käy. Todennäköisesti se ei käy. Mut ei hätää, kaikki on vitun niksit, saatana. Sä alat asentamaan sitä. Sä oot vitun näppärän. 2 vuoden kokemuksella oleva ylimielinen paskaleija. Sä menet sinne auton alle. Virhaat kaikki vitun jengat. Jätät avaimet sinne jumiin. Ei herra jumala. Kaikki on muovia, alumiinia, kumia. Sä et saa sitä lamppua minnekään, herra jumala. Se lamppu ei vaan niinku vittu pysy siellä. Sä et saa sitä valoa. Se on ihan niinku sellainen yliarvostettu paska. Koska en mä varsinkaan, kun meikä joutuu tyyli ainakin vitun rakoseen laittaa lenkkiä vaan minne. En mä halun nähdä, minne mä laitan sitä. Se lamppu ei pysy, se tippuu se lamppu sun naamalle. Se repii kaikki vitun hiekat sun naamalle. Sit sä kiroat yksinään siellä, vittu perkele jumalauta! Ja sit siellä ilmestyy kengät, mitkä sä tunnistat. Kuuluu sellainen lievä. Sellainen topan kahina. Tulee sellainen paskat houkuu tilanne. Vittu. Tää ei muuten varmasti tule. Onks se kohta alkaa sit? Oot silleen, joo joo, meikä opero, ei hätää. Ei hätää vittu. Tää on tässä vaiheessa. Vaikka sulle vittu mitään saatana hajua. Missä vitun tilanteessa sä oot? Mitä sä edes teet? Ja miksi? Mutta kuitenkin. Sit sä jatkat operointiin. Tosiaan, valoa ei ole. Kappas sen, lenkkää vain. Sä saat yli olla moskalla hakattu sitä. Oo, vitun tiukka. Joo, mut se vitun lenkkää vain jää sinne vitun rakoseen jumiin. Sit sä saat sen avaimen pois. Sit sä alat miettiä, sulla on mahdollisesti 1000 vitun letkua siinä tilanteessa silleen. No tää on tän muotoinen ja tää menis tähän ja tää on 16. Ja no toi pitää pätkästä. Putki vitun leikkurit, onks siin vitun kioskis sellasia? Koska otat sivuleikkurit, leikkaat sen oikean muotoiseksi, sellainen vitun naskaanrata se putki. Vähän jollain vitun sit ihmettelet siin. Perus vaikka papukaija pihin, painat sen pyöreäksi. Vähän fiksaat sit kärkeä, sit junttaat sen sinne vitun raufossin paskaliittimeen, mitkä on ihan helvetistä. Okei, okay. No ne on ihan käteviä joo. Ja se sinne jää kiinni. Mitä vittua te luulitte? Ei se jää sinne. Tää vittu kaupan hanit saatana nippelnäppeleet silleen. Joo, paina tän tähän ja tässä on tiivillä. Tää jää kiinni. Hei. Vittu paina vaan pasku. Laitat sen sinne kiinni. Sä oot jossain jollaisessa pellasessa asennossa. Tuntuu kun vittu panssarivaunu olis ajanut sun yli. Työkalui selän alla ja hiekat tippuu silmään. Eikä sitä valoa ole. Sit sä oot vitu kova työ, vitu nukka, sä vedät körssiin vitu saman, ne savut menee silmille, sä karistat nenässä vitu röyhkiä. Mikä ei oo hauskaa enää. Sä alat tunkea sit vitu lippuun. Ei se vittu jää sinne. Tunket sit sellasen saatana sinkioasunnossa, yli vitu valakurku saatana sinne. Sit sä kelaat, nyt se on sieltä, hei se letku on sieltä, pojat. Nappaat sit kiinni, nyt vittu täysin voimet, tää letku, ei. Nykäset sit se letku istuu sit vitun paino, vitun paska jatkoliittymästä. Sit sä aloitat sen taas, asiakas saattaa tulla viereen. Sit oot silleen vitun asiantuntevasti. Joo, tässä on vielä tää pari letkua ja vähän näprät pakkii siihen pyyhkäs. Mitäs vittu mä muuten tein just? No ei mitään vitu, mulla on koukus tulee takas sinne alle. Sit se viimeinkin menee. Sit se letku vittu viimeinkin menee sinne. Kerät työkalut, kerät ne 1000 pippelit, lasvarin mähköt, kaikki paskat, mitä sä saat aikaiseksi sinne. Mahdollisesti joku rakas työkaveri, kollega, työjohtaja, ei oo mikä sama, tulee kysymään. Ootsä tarvinnut noit kaikkia työkaluja tässä remontissa, onks tää edes mahdollista? Sulla on vittu 25 työkalua ja mä tunnistan vaan 5, mitä sä tarvit tossa remontissa. Sit oot vaan silleen, no joo, isket pakkiin ja paskaiset pippelit helvettiin ja... Sit se viime hetken tilanne, joku saattaa tulla kysymään. Muistatko kiristää sen siihen tähän? Muistatko sit, no vittu mulla ei edes mitään haju, mitä pitää. Mulla on vittu linja-auto asentaa, mikä vittu perävaunu, pakettiauto, hybridi asentaa. Nää on vittu niukees meikäli. Sit tulee se kuumottavin hetki, etit sen kuskin. Se on mahdollisesti jauhamassa sen lajitoverien, eli muiden kuskien kanssa, tai kokeneempien asentajien kanssa, kenellä on vuosien kokemus näistä vittu gameista. Niitten kanssa paskaa vittu, mitä vuonna 84 sitä tätä ja toi ajo sen kylälle ja kasetitikku helvettiin tien laitaa ja rippeli sitä ja näppeli tätä. Mutta kuitenkin, oh, meet silleen nätisti, pyhit vain hinkeen ottaa tässä. Rillit ihan vitun hiakaset, vittu korvatkin kääntyy paskaksi siitä hiakan määrästä. Kattokaa tätä hiusta,
Kelatkaa millainen tää on, kun tää on ihan öljys. Hiekas, paskassa ja hiessä. Joo, joo, vittu, ei mitään. Meikö vähän ryhdistää. Hei! Tuo auto olisi valmis tätä paskasta haaleista. Haluatko tulla laittaa käyntiin? Katsotaan, että pitäis lentää. Vitullinen kuumotus. Siis sellainen kuolevan miehen sydämen tykytys paska. Meet siihen. Sytytät sen malpin. Katot sun pakkiin. Meikä pakki on ihan vitun ketto. Siinä on kaikki hienoja kuvia. Pääs spreimaali ylös. Ole minä jotain kuitenkin. Sit se kuski tulee ja se sydän tykyttää. Otat vihreän tupakan. Koska sä oot sellainen vitu korsteen, että jos sä vedät samaan tahtiin punaista röökin, sä vittu kuolet. Vihreä rööki kuulee. Kappas, kun ollaan oltu vähän korjaamassa raskaan kaluston ajoneuvoa. Sytkäri on ihan hiekas vittu. Naps, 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 ei tule. Ravistat, kapistat sen paskaa vähän. Naps, naps, naps. Sit se liekki tulee. Siinä vaiheessa kuski on kömmynyt sinne autoon. Mahdollisesti puhaltanut alkolukkoa, mitä ei kyllä kovin monta tullut vastaan. Kaikista on päässyt muuten läpi, mihin auton puhaltaa, aika nice. Sit se laittaa sen auton käyntiin. Ampujen Pete Härnäys pakille jotain. Jo vitu kussi pöksy tätä avainta. Sit on sellanen tuota perätset kessuun. Kuljettaa tämän, että auton käyntiin. Vitullinen kuumotus silleen, kello tulee 12:30, että pitäis vetää taas. Adrianakit ja muusi, mahdollisesti juissi, manku, seka. Auto käynnistyy. Kuuntele. Tosiaan, meillä on ollut ilmaletkut irti, pitää siellä paineita. Kuuntelet ihan paineessa. Ai ite sillä saatana, menet sit malppiin. Ei mistään kuulu. Ei mistään ei kuulu mitään. Oot sille, double fucking nice, tää onnistu tää homma. 4-2 Venäjälle vai? 4-2-0. Sit se auto lähtee hallista. 4-2 Kanada johtaa. Kanada johtaa. Kanada johtaa. Äsken se oli 2-1. Niin oli. Vittu 7 minuuttia.